siellä juodaan vettä, joo. Hullu on jano varmaan. Joo. Oltiin tossa toimistoon hakemassa matto. Matto Tokmanniolla. Ja sitten siihen uuteen mikkiin niin 9-voltin pattereita. Mä kyllä ihmettelen, miten tommonen 175 euron mikki niin toimii 9-voltin pattereita. Saahan niitäkin kai ladattavia. Täytyy melkein ostaa ladattavat patterit siihen, mutta... Joo. Ei tässä muuten mitään ihmeellistä on. Sateet sieltä varmaan tulee tuossa. Jossain vaiheessa, kun kuvasta näkyy, niin ukkospilviähän se kehittää. Ukkospilviä se kehittää. Ruokakauppaa, joo. Tästä täytyisi uusi järkkäri jossain vaiheessa ostaa. Jossain vaiheessa, joo. Joko se on Sony tai sitten se on Nikon ihan varmasti. Sen aika sitten näyttää, kumpi se on, mutta... Nyt sitten. Mitä tässä kehitetään? Katsotaan. Jappaa kyllä tekee mieli. Tekee mieli kyllä, joo. Joo, ehkä tässä otetaan sitten jappaa. Joo, ja Suomi sai sit vissiin turpaa. Se on kyllä kumma, että tommonen peli. Peli mennään häviämään jollekin Saksalle. Lohkovoitto oli tarjolla voitolla. Sitten sieltä tulee joku vaikeampi vastus, saadaan turpaa heti ekasta pelissä. Kyllä nyt Suomellakin pitäisi muita variaatioita olla, mitä kokeillaan. Koska nyt... Saksahan oli lukenut ton homman hyvin. Niin, se sitten kävi. Suomi sai maistaa omaa lääkettään siinä pelissä, ei siinä mitään muuta ihmeellistä. Suomi sai maistaa omaa lääkettään.
vaan meni, et sillä mitään voi. Meni jotenkin usko tohon heti nyt tohon hommaan, kun ei. Sen mä nyt ymmärrän vielä USA:lle tappio, mutta tuo Saksa homma. Tämä nyt rehellisyyden nimissä Saksa on aika huono. Se ei todellakaan ole mikään hyvä. Eikä tolla joukkueella varsinkaan, kun ei siellä ole kuin muutama kaveri. Eikä ne kaveritkaan todellakaan niin ole mitään supertähtiä. Omissa joukkoissa ei ne kyllä mitään johtavia pelaajia ole. Ja toi maalivahti, Saksan maalivahti on aivan paska. Tää on ihan surkea kaveri. Ja kyllä niinku se on, kyllä oli häpeällistä. Hävitä Saksalle. Kyllä sitä taas miettii. Mikä homma tää on? Mutta niin se vaan menee, ei sillä voi mitään, niin se vaan menee. Mutta elämä jatkuu näihin kuvien tunneihin.